Okei, mä menen nyt kauppaan. Ole sitten kiltti tyttö. Olethan. No hyvä. Hei hei sitten. Okei, nyt on se kohta, milloin koira puhuu koiran kieltä, mutta me kuulemme sen ihmisen kielenä. Mitä mä nyt teen? Omistaja tulee kohta ja täällä on tämmönen sotku. Mitä mä teen? Hei, mä tiedän mitä mä teen. Tiedän! Eihän se nyt vaan niin väketä voi olla. Eihän. Okei, nyt nopeasti. Nyt ei auttanut kyllä yhtään. Voi omistaja tulee ihan kohta. Minä tulen. Ouch. Mikä sotku. Sanoin, että älä sotke. Ole. Tule esiin. Aha, siellä sinä olet. Tule alas sieltä nyt heti. Näin, tule alas. Tuolla taustalla kuuluu tuommoista imurointia näin jäi vai? Nyt saat kuule siivota tämän sotkun. Käy hakemassa ostoskassit. Siihen mennessä sinun pitäisi olla jo siivonnut tämä sotku. Jos et ole, sille en voi mitään. Mutta sitten et saa sitä sinun hyvää lahjaasi, minkä ostin sinulle. Mutta käyn hakemassa ne nyt autosta. Mitä mä teen? Nyt pitää tää nostaa. No niin, minä tulin. Sinä siivosit! Aivan mahtavaa! Hyvä. Tässä on se sinun lahjasi. Ota se vaan. Minä menen tästä näin. Ouch! Kiitos kun katsoit.